Morjesta, tervetuloa seuraavaan tätäkin päivää. Se olisi tosiaan Satama Cruisingin laukassa tänään. Pitäis me Marin kanssa lähteä sinne. Sitä ennen se pitäisi siivota. Täytyy olla kaivelee imuria esiin, imuroida se ja sitten käydään peseä se tossa vähän lähempänä tapahtumaan. No niin, nyt se rupeaa olemaan sisältä puunattu, tai siis imuroitu. Mä sitten pyyhin nuo pinnat tuolla laukaassa ja käyvän peseen tuo auto tuossa matkalla. Nyt mennään kahville. No niin, nyt lähdettiin ajelemaan sinne laukaan. Sitä katsotaan itse asiassa Jyväskylään. Käymään pesäiseen auto jossain siinä. Ja sitten sitä kohti laukata vihdoin viimein. Kello on tällä hetkellä 12.02. Mulla on Hirvoskankaa AVC:n kohdalla. Ja ei mitään. Eikä tästä ihan hauska päivä tule. Voi perhana, käytin vähän liikaa aikaa tuohon auton pesemiseen, en kerennyt kuivaamaan kunnolla. Vähän on kiirus, mutta ehkä tää jotenkin tästä häntlääntyy. Täytyy vähän pyyhkäistä autoa sitten vielä siinä paikan päällä, että se näyttää järkevältä, mutta olisi pitänyt lähteä aikaisemmin. Mä en koskaan opi. Pystyy istumaan vaikka polvittaa siis suoraan. No niin. Joo, kyllä melkein 2-metrinen kaverikin mahtuu ilman ongelmia. Mutta eikö tässä oikeesti tehty kaikki tälleen isosti ja jyskeesti ja herrasmiesmäisesti ja tavallaan sopivan pelkistä pysty? Eikä ees omaa. En ees omaa. Mä olisin päässyt ottaa videolle, katsotaan kun sä kertot siihen sen 64 omaa siihen. Mä enkä mä kestä semmoista tehdä. Se on Dokke Naska, kolme pikku lohko, vapaasti hengittävä. Äkä ryntäätä kylmää moottoria. Thank you.
puhelimeksikäyttö ei normaalisti ole ihan tommonen. Se on just hyvä. Pakko oli kuitata, kun Henkka on kuitu. Tarmeen työmaa oli, kun piti vähän vahvistua sopimaan jonnekin. Ei muuta tilaa kuin lattia. Niin he leikata koko auto halki, että se on 40 minuuttia laskettiin lattia. Sen takia se on niin vähän tästä pakkasta ja pitäisi istua tuohon. Niin... No seuraan kerran tuon loke, sä oot tullut tässä pois. Näyttäis tuolta aika nopeasti. Mä näytin tolle, kun mä ajoin Ransetilla Turkuja takaisin. Tarjolle, joka pitää meteliä, niin voisitteko hieman hiljentää sitä? Eli omasta puolestani... Ui! Olipas lihanen kaiuti. Omasta puolestani voin sanoa, että on ollut pitkä, mutta antoisa päivä tähän asti ja kiitoksia kaikille, että olette sankoin joukoin saapunut tänne ja kaluston taso on ollut jälleen kerran huimaa. Huimaa ja vielä täytyy ottaa huomioon se, että useimmin tapahtuma tänäkin päivänä ympäri Suomea yhtäaikaisesti, joten hatunnosto teille, että olette valinneet meidät ja meidän ikiaikaisen hienon sään. Sen pitemmittä puheitta mä annan tästä mikrofonia tuolle Puuhikselle. Herra itse saa vetää ton palkintojen jaon läpi ja tietää suunnilleen mitä sanoo. Tai sitten puhuu ihan läpi ja päähän, se katsotaan. Kiitos Kirka.
sä oot hienosti kyllä hoitanut taas tänkin päivän, kun mä oon istunut ja juonut kahvia ja jutellut mukavia ja räplännyt puhelinta. Onks meillä hei ollut kivaa tänään? Aijaan. Suomalaiset on kyllä vähän semmosia, että tarvii muutama oluen lisää, että rupee sitä huutoa tulla enemmän. Ekassa Ruisingissa 4 vuotta sitten niin jaettiin satamafestareiden päälavalla palkintoja ja mä olin ekaa kertaa aika isolla lavalla silloin, niin mulla jäi vaan se mieleen, kun vähän ehkä jännitin asiaa, niin siinä pari nuorempaa daamia huuti vaan eturivissä, että IVG, IVG. Kun sä olit tulossa esiintymään seuraavaksi siihen lavalle, niin niitä ei paljon meidän Ruisingin palkintoja joko kiinnostanut. Mut joo, voitais aloittaa palkintojen jakoa. Ottakaa siitä ensimmäinen, aloitetaan top 5:sta. Joo, niistä voi ottaa ihan minkä tahansa. Voitte mennä tuohon sivulle, niin keräännytään sitten palkitut tuohon vasemmalle puolelle. Roskikseen vasemmalle puolelle, ulkoon ulos teltasta. Meillä loppuu muuten tässä ihan ajassa nimittäin tilaa. Niin tosiaan aloitetaan arvovaltaisen tuomariston top 5 valitsemista autoista. Ei ole minkäänlaisessa paremmuusjärjestyksessä. Kaikki on tasavertaisia. Täällä on aika kirjava kalusto, siis hyvällä tavalla kirjava kalusto. On vanhaa uutta, on jenkkiä, euroa, klassikkoa, kilpuria, musiikkivehkeitä. Jos jonkin näköistä, niin tuomaristo tuossa huikkasta oli todella hankala tää palkitsettavien etsiminen. Ja palkinnosta sen verran, että meillä paikallinen Pesujuha Oy on toimittanut. No, ei mennä edes mahtua kaikki Kohkemin tuotteet tuohon ämpäriin, siinä on, en tiedä rahamäärää, mutta puhutaan varmasti kolminumeroisista summista kovastikin. Ja sitten on totta kai uniikit palkintoplakaatit, Imagonin ja Mahoganin tekemät yhteistyössä nuo palkintoplakaatit, mitkä on joka vuosi ollut Ruisingissa. Ja sitten Kuntokulma on kanssa sinne laittanut vähän jotain. Niiltä vissiltä vahvemmin jätkiltä jäi jotain testosteronin juttuja, vaan mitä ne oli, niin siellä on jotain voimajuomaa seassa kanssa. Sen pitemmittä puheitta aloitetaan tosiaan top 5. Nämä on määrittelemättömässä järjestyksessä. Valitettavasti vaikka kuinka yritettiin huikkailla, että muistakaa kirjoittaa autolappuihin nimet ja kaikki, mutta ei niissä niitä ollut, niin mennään lähtökohtaisesti numeron mukaan. Toivottavasti kaikki muistaa oman ajoneuvonsa numeron. Aloitetaan. Numero 43. Ford Fiesta. Tässä ei ollut nimeä. Auto on jossain tuolla noin. Löytyykö Fiesta omistajaa jostain? Siellä ainakin kuuluuko se takariviin asti? Sellainen punainen Ford Fiesta. Numero 43. Olisi top 5 palkintoa täällä. No niin, kato. Rupee se ja sitten voi vähän kato taputtaa, se juoksee kuitenkin. Juoksee. Eli tosiaan top 5. Ensimmäinen top 5 palkittu. Aika kireä olone. Siitä daameilta voit ottaa palkinnot vastaan ja vähän halatakin. Ja muista jäädä sitten tähän paikan päälle, niin todennäköisesti joku vähän kuvaileekin teitä lopuksi. Tosiaan tommonen aika styrkän näköinen Ford Fiesta. Mä oon sen nähnyt, mä väittäisin, että on aika tästä omilta kyliltä kyseinen herrasmies. Mä voisin itse vaikka tulla tänne vähän jutteleekin jotain. En meillä mikään kiire. Mennään vaan, että tässä on vähän se huono, kun nää voi ihan vähän kaikua ja kirkua nää, jos mä en puhu liian lähellä näitä. Sanoppas mies nimi, ootko ihan kuule paikkakunnalta? Mä oon monta kertaa tuossa Rokkamella kattonut, kun tommonen kireä Fiesta ajelee ohite. Joo, paikallisia ollaan ja joskus on ajettu ohi jo. Juuri näin. Tosiaan tuolta löytyy, jos haluaa vielä tämän palkintojen jälkeen käydä ihastelemassa, niin löytyy tommonen kireolainen Fiesta. Sitten jatketaan. Kiitoksia. Seuraavaksi palkitaan numerolla 19 Nissan 200SX Niina Voutilainen. Löytyy tuolta puskasta tommonen ruskea puskasta. Ne on tuolla puitte alla. Löytyy tuollainen koko lailla kokonaisvaltaisesti rakennettu. Monesko lies rakennusversio on menossa, tai olisiko 3. tai 4. Golfi keulainen Nissani. Onko mones palkinto tälle kesälle? Ollaanko me ollut tässä tilanteessa ennen vielä? Me ei olla oltu, mutta mä oon kyllä katsoa, kun sä oot käynyt tyhjentää pöytiä. 3. on nyt tälle kesälle. Ei huono olekaan. Monesko tapahtuma, missä käyt? 5.
Se ei ole huono prosentti ollenkaan. Ei muuta kuin aplodeja vaan Niinallekin. Oliko nyt se hetki, kun mä en saa sanoa, että mitä tässä Edi lukee? Joo, kyllä. Te ette tosiaan kirjoittanut auton, mä yritän muistaa ulkomaista auton merkki. Numero 51 löytyy tuosta keskeltä, muistaakseni Merkuri, tämmönen mattasininen malli. Löytyykö omistaja? Täällä ei ollut omistajan nimeä, ei täälläkään listoissa näkynyt. Numero 51 ja Merkuri, ellei merkki, ja aivan väärin muista. Tuolta kävelee, no niin. Joo. Kysellään vähän tosiaan. Ne on mulla tuolla äänestyslistoilla, kyllä ennakkoäänestyksessä on nämä nimet, mutta tosiaan kun autolapuissa, mitkä oli, niin niihin ei ole kaikki kirjoittanut kaikkia tietoja, niin... Jätkät, tuomarit ei osannut aivan ulkoa. Kerropas nyt vähän, mikä auto se oli. Eikö se ollut Merkuri? No ei ollut Merkuri. Chrysler Rangerin 49 Club Coupe. Mä oon puhunut koko ajan Merkurista, mutta tää on just tää, kato, lukiko lapussa tää auto? Luki, nimikin luki. Pojat. Ihan selkeästi on pientä lukihäiriötä. Mutta auton merkki ja nimikin tuli selväksi. Jää siihen ja vielä aplodeen kerran. Kiitoksia. Sitten neljänteen top vitoseen. Oletteko kuullut tänään yhtään kovaa äänistä autoa täällä? Siis ei puhuta niinkään musiikista, mutta se on jotain saattanut vähän paikallaan kaasutella. Löytyy numerolla 82 Niko Määttälä. Toi sininen riftinkivehe tuossa on vimpan päällä rakennettu kilpa-auto. Eilinen Malminkisa ei mennyt ihan nappiin. Se ei mennyt nappiin. Kuopiossa mies ajoi tuolla kyseisellä autolla SM-voittoon pari viikkoa sitten kakkosvaihteella ja rajoitille muistaakseni on otettu 12,5 tonnia. Mites Niko sen jälkeen kävi moottorille? Ihan jees. Eihän vaan hajonnut mitään venttiilipuolelta. Pikku vikaa, mutta helposti hommat. Ja nyt se taas käy ja toimii. Hienoa. Tosiaan driftingin auto, ainoa mikä paikalle itse asiassa onkin, niin tommonen täysin rakennettu. Miksi S14 niin Silviä? S15. S15. No niin, juuri näin. Melkein muistin taas kaikki oikein. Tää kannattaa ihan hirveästi ressiä, kun kyllä ne kaverit kertoo sitten suoraan viimeistään saunalauteilla illalla, että menit sitten tämänkin asian valehtelemaan vielä yleisölle. Että. Ei mitään, Nikolle kanssa aplodeja. Sitten top viitosesta viimeinen auto, tai ei auto, vaan moottoripyörä. Ja tässähän meillä on koko lailla kaikki jo moottoripyörät tullut tässä. Niitä on alueella jossain muutama ollut muukin, mutta suuri osa pyöristä on tässä. Ja löytyy numerolla 37 Suzuki GSX-R, tämmönen oranssi ja Kanasen Jartsa. Tuosta Jyväskylän pärinäpoikia niin sanotusti, niin se on aika lailla kokonaisvaltaisesti rakennettu laitos. Ja hei, ämpäri pitää sitten viedä sarvessa kotiin. Miltä nyt tuntuu? Hyvälle tuntuu. Hienoa. Ei, sun kanssa puhuit on enempää, kun en mä noista pyöristä mitään ymmärrä. Se on joku tommonen kaksipyöränne ja sillä ehkä joskus on jotain takarenkaitakin tuhottu. Joskus kuulun. Oikein. Ei muuta kuin aplodit Jartsalle kanssa. Sitten. Siinä oli top viitonen. Antaa miesten hikoilla hetken aikaa. Tai siis, Niina on yksi äijistä meidän kesken. Otetaan yleisöäänestyksen voittaja. Eli tehän olette äänestäneet yleisö tällä näitä ajoneuvoja. Ja ei aivan ylivoimaiseen. Itse asiassa sillä oli ollut viitisen autoa hyvinkin pienellä äänimääräerolla. Mutta voittajaksi silti laskennassa selvisi auto numero 67. Ja Ford Mustang tässä aivan etualalla. Jaana lukee vaan omistajan nimen kohdalla, niin yleisö on äänestänyt teikäläisen auton tapahtuma hienoimmaksi. Lukeehan sinä tytöt sitten People's Choice siinä pakoallissa. Hyvä. Ja onneksi olkoon.
Sit sieltä 3 mimmiä sieltä teltasta voisi ottaa se arvontalaatikon seuraavaksi. Siinä näkyy te 3. Tulkaa vaikka kaikki 3 tai kaikki 4 tai kaikki 5. Ottakaa 1 arvontalaatikko. Tulkaa tänne näiden palkittujen eteen. Niin arvotaan 2 kappaletta elokuun. Nyt en kyllä muista päivää. Olisiko ollut 14. päivä satamafestivaalit tässä samalla paikalla. Sitä käy hakea täältä Jemmasta 2 päivän biljettiä. Mä en puhunut mitään, oli pelkät askeleet tässä kohtaa. Nää on tälleen ihan kylmän tylysti, kun meillä ei ruveta... Noin vaan. Meillä ei ruveta hieroskelemaan, nää on ihan kylmän tylysti ihan faktana tässä. Ja nyt siitä voisi yksi pitää ja toinen repiä sen kanne auki. Se on, ne on laskettu jo ne äänet, niin voin, mä en tiedä, onko laittanut uudestaan sen kiinni. Mutta silleen, että sinne saatte kunnolla käyn sinne. Siellä joku jo rupesi harrastaa. Ei tää ollut auto, kun tää oli BMW. Sillä on kuitenkin vissi ero meillä päin. No niin, sekoittakaapas siitä, vaikka Eerika sekoittaa kunnolla. Eikä kurkita sinne kukaan, eikä nostakaa vähän ylemmäs. Tässä ei fuskata. Eli tosiaan kaikki äänestäneiden kesken arvotaan satamafestari biljetit 2 kappaletta 2 päivän lippuja. Reilun kuukauden päästä olevalle festareille. Saat nostaa. Ja pitää olla sellainen, että sillä on selkeästi nimi ja puhelinnumero, sikäli ei ole paikalla sillä hetkellä. Meidän pitää saada selvää siitä käsialasta ja muusta. Muuten joutuu arpoa uudestaan. Yhden otat siitä. Ja hän on äänestänyt autoa numero 58. Ja täällä lukee Christian Holm. Onko paikalla? Tutu oloinen nimi oli ainakin. Sä kun voitit 2 kappaletta satamafestarin biljettejä. Aiotko tulla paikalle vai meneekö nettikauppaan tunnin päästä? Sä oot autokauppias kuitenkin käsittääkseni ammatilta. Mä vielä mietin asiaa. En ikinä voittanut mitään. Tää on vanha klassinen. Mä en ole koskaan voittanut mitään. Hienoa. Joo, sä voit mennä pois. No joo. Top 5 People's Choice. Kaikki on sitä. Voitte vielä tytöt sen laatikon pois. Ottaa, mulla on yksi tämmönen spesiaali ämpäri tuolla, kun tää on omalla tavallaan, vaikka mulla on aivan timanttinen tukijoukko tätä tekemässä tässä, mutta tää on kuitenkin meikäläisen lehtolapsi ja oma tapahtuma, niin mähän saan vähän niinku tehdä täällä mitä mä haluan. Niin mä vielä yhden palkinnon menisin jakaa. Jahka mimmit saa sen tuolta. Voitte mennä silleen ihan nättiin riviinkin silleen, niin kuin ei tarvii olla tämmössä puolikaaressa. Todennäköisesti joku ehkä haluaa kuvata hetken aikaa. Eli nyt tulee vielä erikseen Puuhis Productionin tunnustuspalkinto eräälle autolle. Ja tämän palkinnon jakamisen syyksi on ihan se, että tässä on vähän semmoinen niin kuin jääväysjuttu, niin miksei voinut erikseen mitään top 5 jakaa, vaikka piruusisti palkinto olikin. Mutta kun tämä on mun tapahtunut, niin mä voin tehdä ihan mitä mä haluan, niin mä haluan silti jakaa yhden palkinnon. Ja mä haluan jakaa sen tolle Fiat DDlle, eli Komulaisen Terolle ja Pinnasen Joonakselle. Ihan vaan sillä, että onhan toi nyt ihan törkeä hieno. Ymmärrätte varmaan tämän jääväystilanteen, kun jätkillä on staffilätkä kaulassa, niin ei oikein voi niinku omalle porukalle... Ai liian! Elää tärise, poika. Tyrmässä. Musta tuntuu, että jätkät ehkä saattoi vähän yllättyä, että Molli ottaa heti ainakin naiset haltuun. Haluatteko te noin palkinnatkin? Ottakaa ne ja menkää siihen jatkoksi, niin saa joku noin, niin siellä on vähän kuvaajakin tuolla. Menkää palkittujen jatkoksi seuraavaksi. Ja tytöt voi tulla vaikka vähän tähän eteen, vaikka vähän jotenkin silleen niin kuin, siis heidän eteen, ja sinä saa sen jälkeen kuvata. Mä hypin sen sillä aikaa. Sillä aikaa hypin sen tässä taka-alalla. Meillä on ollut mahtava päivä. Katsotaan paljon kelloa. Kauankaan mitä puhua, ei tarvi enää kauaa puhua. Meillä on ollut tosiaan mahtava päivä ja mä haluan kiittää kaikkia näytteleasettajia, yleisöä, omaa staffia. Mä kuitenkin eilen kävin tekemään SM-viikolla riftingin kisat vielä ja tuli iltamyöhällä sieltä pois ja
oli aika otettu olo, kun oli kotona ruoka laittu valmiiksi. Oli mahtava ruveta vielä tää tässä rykäseen ohiveden päälle. Me marinoitiin tuon kirkan kanssa kilpaa siellä niitä Kassler-pihvejä, niin kummat oli nyt sit paremman makuisia? Okei. Itse asiassa mä olin heti aamulla roskiin ja sulla puhuttiin siitä. Ne oli joku jättänyt yöksi ja lautaselle pöydälle. Mä ajattelin, että ne kävelee ihan kohta vastaan. Että mä en vastaa mitään. Ihan hyvä, se oli se sun kaljomarinaadikin, ei siinä niinku mitään. Sitten muistutetaan tosiaan, kiitokset todellakin kaikille. Muistutetaan vielä, että hetken aikaa tässä ollaan. Voi ruveta toki jo pakkailemaan kamppeita ja muita, mutta maltetaan ne liki 8. Ja lähdetään samaa reittiä valumaan takaisinpäin. Ja ajakaa nätisti. Yleisesti ottaen autotapahtumissa aika paljon poliiseja, varsinkin purkuaika, niin tietää monelta meidän tapahtuma loppuu. Älkää hölmöilkö. Toivottavasti kaikki, tai ainakin mahdollisimman moni jää iltakinkereihin tuohon satamalle. Siellä varmaan jo DJ:t on aloitellut. Virallisesti alkaa 9, mutta sinne voi nyt jo lähteä nauttimaan väkijuomia ja syömään vielä spydäriä ja muuta ruokaa. Ja. Tuu Sanssi tänne. Sä et tupakoi, niin sun ei tarvitse olla sillä röökipaikalla. Onks meillä mennyt kaikki tänään hienosti? On. Vähän jännittää. No, se nyt ei sinällään yllätä. Tai ehkä vähän yllättää. Ei mitään. Ei höpistä enempää. Mulla tuli pää vähän tyhjä. Tässä on aika pitkä viikko. Ollut musavideokuvauksia tosiaan ja SM-viikkoa ja tää näin. Musta tuntuu, että mä otan tänään ehkä itse yhden väkijuomaan ja menen nukkumaan. Niin. Kiitoksia teille kaikille. Taputtakaa itsellenne. Teidän takia näitä tehdään ja toivottavasti nähdään ensikin vuonna, jos tää vielä järjestetään. Sitä ei tiedä, ei ole päätetty vielä. Vai pitäisikö nää järjestää? Ei selkeästikään, sen verran hiljaista oli kuitenkin. Että. Katsotaan, somesta löytyy ja Anssilla on vielä jotain muuta, niin mun puolesta kiitos ja hei. Koska... Hyvä puhis. Koska meilläkin on jano ja mekin halutaan tänään bailaamaan, niin kun lähdette teidän autojen paikoilta, niin olkaa sen verran herrasmiehiä ja herrasnaisia, että keräätte omat roskanne siitä ja täällä on näitä roskiksia, niin me päästään huomattavasti nopeammin ryyppäämään kanssa. Kiitos! Nyt ollaan tässä porukoiden pihassa. Mekäläinen lähtee editoimaan videoa kasaan. Mä päätän tämän videon nyt tähän. Me nähdään ensi kerralla. Heitä videolle peukku, jos tykkäsit. Ja nappaa kanava tuosta tilaukseen. Niin. Näet, mitä tapahtuu ensi kerralla.